Tornin sisällä 4 ja oikee hidas risteys. Seitsemän. Hae vasen eri sumppuun. 7. Hae vasen eri sumppuun. 8. Ja vasen hidas kivet sisällä älä. Toistan hidas kivet sisällä älä. 7. Ja vasen eri jouheyli nypyn kivi sisällä. 4. Oikein nopee kivi sisällä. 7. Ja nyppy oikealle vasen eri. 100. Vasen eri sumppuun. 8. Oikee nopee kivi sisällä. Ja vasen eri miinus. Nopee kivi sisällä ja vasen eri miinus. 200. Vasen nopee risteys sumppuu kivet. Toista nopee risteys sumppuu kivet. Ja oikee nopee kirraa. Nopee kirraa. Vasen eri tiukka. 8. Vasen eri sumppu. Ja oikee eri sumppu. Ja oikee täys kiviä sisällä. 7. Oikeri helppo yli nypyn hyppää. 100. Hae vasen eri ehkä jouhee. 7. Ja vasemmalle sumppuu kivi. 4. Oikee eri lyhyt kivi sisällä. 8. Vasen nopee risteys. 5. Vasen eri. 7. Oikee hidas. Hidas. 5. Ja oikeelle 3. Vasen pitkä eri. 120. Vasen nopee. Meni vähän valureunalle viime. Ja oikee täys. 120. Tupla huomio. Oikee hidas. Vasen eri helppo 5. Ja hae vasen eri kivi sisällä. 100. Nyt on oikee eri paha sumppu kivi. Paha sumppu kivi 5. Ja oikeelle oikee eri miinus kirraa sumppuun. Miinus kirraa sumppuun 4. Vasen nopee. Oikee pitkä hidas. 2. Ja vasen nopee. 5. Ja vasen hidas risteys. Toista hidas risteys. Oikeelle vasen eri miinus risteys. Ja oikee eri lyhyt. 8. Nyt 4. Oikee eri ahdas kivi sisällä. 6. Ja oikee eri tiukka sumppuun. Vasen eri kivet sisällä. 6. Ja vasen eri oikee eri yli nypyn hyppää. 7. Oikee eri miinus kivet ulkona. 5. Ja vasen täys. 8. Vasen pitkäri miinus kirraa. Toista pitkäri miinus kirraa. 8. Ja oikee täys. 9. Ja hae vasen eri helppo. 8. Oikee eri. 7. Ja vasen eri. Maali. Mä menee vähän latikaista, mutta ei sinne voi mitään. Mun mielestä ei mene. Eikö? Ei. Ei sitä vaan luule. Tuntuu siltä, kun ahdasti ja saatana. Eihän nyt voi mennä siinä ja ihan. Ja sait ajaa. 17.2.